Mitä veikkaat, kummalla lentää pitemmälle? Heittämällä tämmöisellä Atlat vipukeihäskapulalla tämmöistä pitkää nuolta vai tällä itse tekemällä jousipyssyllä tämmöistä hiilikuitunuolta, niin kumman veikkaat lentävän pitemmälle? Se selviää. Ammutaan ja videon lopussa se sitten nähdään. Ensin jousipyssy. Vuorossa vipukeihäs. Täältähän näitä rupeaa löytymään. Siinä on nuoli, mutta vipukeihällä heitetty kauempana. Jousipyssyn nuoli oli siellä noin 30 ja tämä vipukeihäs tai nuoli, miksi haluaa sanoa, oli muutaman metrin pitempänä. Toki en pystynyt ihan täysillä edes heitteleen, kun on ollut tuo olkapää vähän nyt tukossa. Mutta yllättävän pitkälle sillä pystyy tällä vipukeihällä heittelemään, mutta ihminenhän keksi jousipyssyn, koska se on niin paljon tarkempi. Sillä voit vaania vaikka jossain puskassa ja sieltä ampua sitten saaliseläimen. Vipukeihällä se ei onnistu niin helposti. Mutta yllättikö tämä tulos sinut?